HPK-hyökkäjä Markus Nenonen, 344 peliä vyöllä ja 100 liigamaalia nytten taskussa. Muistatko vielä sen ensimmäisen maalin, minkä olet liigassa tehnyt? No joo, itse asiassa muistan, että se oli Jyväskylässä ja Jypissä pelasin silloin joo, ja Tepsiä vastaan rystyllä siitä Viiksien välistä. 100 maalia on tosi kova määrä. Monta sä luulit, että sä oot tehnyt sun ilmiömäisellä laukauksella? En kyllä osaa heittää, mutta varmaan joku puolet luulisin, että, tai ehkä ylikin puolet. Että hirveästi en ole osannut tehdä niitä hienoja ohjurimaaleja tai tämmöisiä, että varmaan sillä laukauksella on tullut aika monta. Joukkueelta ja myös sulta loistava paluu joulutauolta. Mistä moinen? Oliko oikeanlaista kinkkua pöydässä? Pitäisikö levätä enemmän kuin kulkee näköjään joulun jälkeen? No joo, varmasti silloin oma syynsä tuohon, että meni hyvin, että kroppa huilasi ja mielikin huilasi siinä, että saatiin varmaan kaikki söi aika hyvin ja nukkui ja mitä nyt ikinä sitten tekikään. Että ei siinä moneksi päivää niin kuin ihan pelkästään vapaalle pysty heittämään, että vähän aina kumminkin sitten semmoinen reeni mielessä, että jokainen aina tekee sitten kumminkin omalla tavallaan, mutta oli kyllä tosi hyvä ja jämäkkä paluu meiltä joulun jälkeen, että ei muuta kuin jatketaan nyt vuodenvaihteen jälkeen taas samalla lailla. Kerro vielä, kun joulu- tai tapaninpäivänä pelattiin jo, niin miten sä valmistauduit siihen joulun aikana? Et ehkä hypännyt vaan askiin silleen niin kuin. No en, että no joo, siitä kun siirryttiin jouluvapaille niin sanotusti, niin sit päivän tai pari siinä reenailin vielä itse ja sitten, mitenhän se nyt olikaan. Sellaiset, että pari päivää kumminkin huilasin ihan kokonaan ja 25. päivä taas kävin sitten hikoilemassa ja vähän herättelemässä ja valmistamassa kroppaa, että sitten on taas seuraavana päivänä peli ja sitten 26. päivä aamu jäälle tänne ja siitä se lähti taas käyntiin. Millaisen uuden vuoden lupauksen sä oot tehnyt itsesi puolesta ja sitten voisitko luvata myöskin joukkueen puolesta jotain? No ehkä itseni puolesta, että voisin vähän nukkumista vielä parantaa, että nukkus laadukkaammin ja sitten aina vähän enemmänkin myös. Että välillä, niin se olisi hyvä. Sitten joukkojen puolesta ehkä se, että jeesataan vähän huoltoa, että annetaan pyykit vaikka nopeammin sinne pesukoneeseen, että niitä ei tarvitse jäädä meitä odottelemaan, että me pyöritään tässä hallilla ilman mitään päämäärää. Että siinä ollaan parempi. IFK, lauantai ja mökki on tulossa täyteen. Millaisia mietteitä se herättää sinussa ja millaista peliä sä odotat? No ihan mukavia ja innostavia mietteitä, että nyt varsinkin on hyviä pelejä alla, niin nyt se taas vähän niin kuin mitataan, että miten hyviä me ollaan. Että ei vaan tuudittauduta siihen, että ollaan pelattu hyvin, vaan nyt pitää taas jatkaa ja äärimmäisen hyvä joukko tulee vastaan. Että paljon nopeita ja taitavia, täältäkin tuttuja kavereita muutama, niin mikäs se hienompaa kuin lauantai-kotipeliä IFK, niin lähdetään myskään. Kiitos, sempiä peli. Kiitos.